No niin, terve tosiaan Hyvösen Janne ja olin tuolla Lapin metsäpalveluilla harjoittelussa. Se on 2002 vuonna perustettu. Sinne kuuluu metsähoitotöitä, viljelyä, vihapuiden kaatoa, maisemahakkuita ja metsäsuunnitelmia ja muuta sellaista. Ja siellä on joku kausityöntekijöitä, noin 60 aina. Ja tosiaan Kelloniemen Risto johtaa sitä ja putiikkia ja tosiaan konttori on tuolla Rovaniemellä. Rekkatiellä. Työtehtäviä, mitä minulla oli kesän aikana, oli lähinnä koulutusta ukrainalaisille. Ja sitten oli romanialaisia ja oliko vietnamilaisia. Ja aika monipuolinen tarjota kattaus niin ulkomaalaisia kyllä oli itsellä, että siellä opetettiin niin raivaamaan, istuttamaan lähinnä ja sitten oli myöskin tarkastin työkohteita, mitä oli tehty. Puutuin sitten, jos se oli puutteita liian vähän, muun muassa löytetty liian tihieksi jättänyt, niin sitten uusinta kierrokselle pojat laittamaan sinne. Löytyy se tietty määrä. Ja sitten kävin laskutuksia, vaan hinta-arvioita. Urakoista kävin läpi myöskin ja ihan maastokäynneillä ja mitäs muuta. Sitten luonnonsuojelukohteita, Kemeran, Metso. Ihan mielenkiintoista oli, että tosi paljon tuli hyötyä ja uutta oppia itselle tälle alalle ja sai vähän näkemystä siihen, että miten tätä alaa tehdään sillä, niin kuin, jos voi sanoa niin kuin sillä puun alkupäässä, että ennakkoraivauksia myös tehtiin. Työelämän niin kuin valmiuksia niin tuli, että no justiin nämä mitä edellä mainitsin, että oikein mukavasti kyllä se tuli sinne lisää. Kohokohtia, niin totta kai onnistuneet työmaat. Sitten sai koulutettua työntekijöitä jäi niin pidemmäksikin aikaa. Mitä itse kouluttiin, niitä työntekijöitä vieläkin on töissä siellä, että pääsivät niin ihan urakalla tekemään sitten, että pääsi urakkaporukkaan mukaan parhaimmat. Ja näin. Ja haasteenahan oli vähän nämä ukrainalaiset oli vähän niin kuin, jos näin leikkisesti sanoin, että osa oli vähän hieman venäläisiä, että kyllä sluipasko vähänkin silmä vältti ja mahdollisimman vähän tehtiin. Että sinänsä ihan, kyllä varmaan menee joka kansalaisuuteen sekin, mutta onneksi nyt sain noin 50% niin jatkamaan koulutettavista niin alalla, että ihan ok. No verkostoahan nyt tuli tietenkin vähän joka suuntaan, että Stora Enson kanssa oli yhteistyötä ja totta kai niin Leena, mikä oli tätä raivauspuolta johtaa siinä ja Piritta, mikä sitten taas oli tämän Time-puolen ja totta kai Risto Kelloniemi, joka hoisi kaupungin urakkoja ja näin, niin niiden kanssa sai verkostoitua ihan ok. En tiedä, ihan mukava oli tommonen, niin että harjoitteluna tämä paikka, että sai tehdä paljon yksin. Ja käytännössä heti päivä 2 sai mennä yksin ja sai sitä vastuuta. Ja ehkä vähän enemmän palautetta olisi ottanut, että olisi saanut sieltä työmaalta. Että
miten on mennyt, että se jää vähän suppeaksi, mutta kai se nyt ihan ok mennyt, kun kerran saa vielä tuntityöläisenä jatkaa vielä tässä hetken aikaa, että ennen kuin alkaa lumet tulemaan. Mutta semmoinen harjoittelu tämä.